Joo, hyvää sunnuntaipäivää kaikille. Jees, terve. Täällä on jotain hommaamassa. Hän. Tuota vähän tuota palaakkiä tuohon. Laitan vaan itse paratuvilla tällä pararuvilla kiinni. Ai jää. Kun en vielä ihan varmaa pitää lokaseen kanssa sitten kahtoa vielä varmistaa, että ne käypi kohdakkain. Ahaa, okei. Okay. Tätä pystyy vielä liikuttamaan. Ja se on irti tuo penkki. Penkki on kiinni. Onko? Mihinkäs kuvaaja istuu? Vai onko se ulkopuolella? Ehkä se on ulkopuolella. Mut pitää olla vähän sisäpuolellakin, että näkee kyytiä. Joo. Tuota alhaalta vielä päin. Milloinkohan me päästään ajamaan? Minun pitäisi se puhelu ottaa. Ihan piästä. Joo, kyllä siitä. Melko lailla niin kuin hyvällä mallilla siten. Joo. Niin on kirkas aurinko, että minä en edes näe mitä minä kuvaan. Tarviiko sitä hyvin paljon aina nähdä? Pannaanhan ryyppy pieni. Mistä ryyppy menee? Ryyppy on tien. Ai jaa. Merkkivaloja syttyy kojen laatta. Ei oo tuota pakoputkea vielä oikeastaan kuin tähän alle vaan päin. Niin. Aja siihen ensin ja sit minä ajan pienen pätkän. Joo. Kunhan nyt nousuu tämä paine tuolta, mikä on vielä stoppia paljon. Kyllähän minä pääsen niin nopeasti sun perässä, en millään. Perällä ei lähtee nousta. Ei tuonne oikein kyytiin voi mennä. Minä viime yönä unta, josta ralliautoilusta. Joo. Olevinaan semmoista erikoista ralliautoa vielä rakennettiin. Lentokorkeus lähti nousemaan. Hei, tää rupes nousemaan. Nyt niinku rupes käsi nousemaan. Ikkunalla pian. Miten ylös se nousee? Ei voi kahdesta nyt ajaa, mutta mihinkä se pysyy? Ai se kääntyy tuossa pellolla. Sammu.
No anna mennä. Otahan ovikin. Käsijarru, ota pois. Hei, missä käsijarru tuossa, on? Toilla vossa ei niin kuulu. Niin kun me jäätin, siinä on lipsun etusormella, että painat ja vappaita. No, onko tässä normaalit vaihteet? Ihan samalla tavalla kuin Toyotassa on. Thank you.
näin. Aika jännä. Tuo, siis, tähän on vaan hankala yltää yhtä aikaa tähän, ja, että jalka on tuolla. Mm. Tässä on yksi semmoinen vika, että tämä penkki on liian matalalla mulle. Kato, mä en näe kunnolla tätä. Mä pitääkö käyn tälleen. Mm. Penkissä istuu kuin mummolassa. No niin, istuu kyllä niin mummolassa, että tähänhän nukahtaa suorastaan. Tää on kyllä hyvä auto. Hei, tota, niin oli, eikö tässä ollut viisivaihteinen laatikko? On. Aika hyvä. Se oli semmonen pieni bonus, mitä ei tietty. Niin, mikä? Niin se laatikkohomma. Viisivaihteinen laatikko. Eli tähän normaalisti olisi neljivaihteinen. Niin. Joo. Nyt sen pitäisi laskeutua alemmas, että minä pääsen tämmölle ylle jalat maahan. Ei se heti laskenut. Ei vitsi sentään. Tää on tosi korkea. Sitten se vakkaa tuo takaisin alas sen. Jännä ajokokemus kyllä. Tuntuko olevan kuoppia tiessä? En minä huomannut minkäänlaisia kuoppia. Hyvin meni sinne pellollekin. Mm. On kyllä tosi pehmeä. On. Tuo. On pehmeä. Ja vaikka ei ole tehostinta, niin tuntuuko ohjaus jäykältä? No ei oikeastaan. Vähän ehkä, no onhan se jäykempi kuin tuossa minun pösössä. Niin, no tietysti. Totta kai, mutta siis ei se sillä tavalla hirmu pahalta tuntunut. Se ei ole pahan jäykkä näissä, niin vaikka sitä on tehostinta. Niin, ihan sai yöllä käydä kotiin niin käännetty. Vitsi. Niin, ja kuitenkin tässä nyt on vielä yksi asia, mikä vielä herkentää ohjausta, niin se pidin on talvipyörän alta pois. Niin. Tuo on vielä vähän normaali leveempi, vaikka on niin kattu. Mutta jos minun aatoksi tulee, niin penkki pitää saada ylemmäs. Niin, sepä voi olla, että se on painantunutkin vähän tuo penkki. Niin, kato, kun minä en yllä nähdä tuosta ikkunasta kunnolla. Mm. Monessa autossa on semmoinen vika, että lyhyet ei näe. Joo. Nyt se on sitten... Aika kovaa äänin. Hyvät äänet, sanotaan sen. Niin, tosi menevät äänet, kyllä sen voin saada. Oh, niin, ne on oikein hyvä. Laitetaan nuo hihnat vielä, että pystyy vähän kierrosta antamaan. Ja niin sitten, kun niin, eihän sitä nyt siinä uskalla. Siinä on niitä kierroksia, se kyllä lähtee viemään, jos tarvii. Niin ihan... Joo. Mukava peli. Kunhan nyt sopii kun huolettuin koneen, sitten sopii ne etten, ne keulaosat kasattuu takaisin. Joo, aina huolat sen ensin koneen. Niin, se on tuossa nyt sen tarotulla. Kun nehän on tuu keula, osahan on pulttamalla kiinni, sehän irtaantuu, purkaantuu pois. Onpas kätevä. Tää on pistehitsattu tää nurkka tässä. Joo. Se on helppo laittaa sitten, kun se on se etuosa paikalla, niin oikein siitä. Joo. Täytyy sanoa, että ihan mukava ajokokemus oli. Jännä, semmonen lulla. Tästähän tulee vielä hyvää. Nyt se on kaastettu tämä. Kaastettu. Mikä nimeksi? Joo, siinäpä se. Vaan nyt suohan vähän tuota valmistelua niin. Tästä. Niin, nähdään minkä näköinen siitä tulee. Ai hitto. Lähellä on tukki oven sarana, kun tuohon vähän ruuville koitin hakkeet, että on palakin paikka. Mutta en pistä hitsää kiinni ennen kuin on tuo niin. Todettu, että kaikki muut osat käy siihen paikalle. Tätähän minä ajattelin, jos minä kato ompelisin tähän nyt, niin mitenkä nämä on tänne ommeltu? Nää, ihan vain käspelissä sinne. Kato, nämä on käsi ommeltu tähän näin. Mutta minä ajattelin, jos nämä saisi purettua, että ompelisi tähän uuden kankkaan. Vai niin, saisiko sen niin? Miksi ei? Näitten mukaan. Samalla voisi vähän ehkä tätä... Tupata lissää. Tuota. Mikähän siinä muuten on? Enpä tiedä. Jokuhan tuossa on. Neppari. Olisiko tää ollut jostain? Kato. Ei vaan, onko se joku? Neppari hässäkkä. Mitähän tällä on? No, en tiedä. Mutta tuota... Tämähän on rikki tää alakangas näköjään. Niin, nää olisi on, vielä hyvää. Tiellä on päivän polttama ihan normaali kohdassa. Niin, se jos ei saa kato purettuna, niin minä voisin kokeilla ommella nuo. Suopihan ne purettuna. Pitää vaan tilata se kangas. Sitten toki takapuolen kangas laittaa paremmin samalla. Joo. Näihin minä en ompele uusia niitä kankata. Ne on liian niin, monimutkaiset. Ihan turha, kun ne on ehdi. Niin on. Mutta siis tähän tulee niin erilainen kangas noihin. Tuo on toista penkistä. On tämä kangas tältä vähän irti. On se tästäkin tullut. Joo. Tästä vähän kahtoo. No se pitää katsoa, mitenkä se oikein on. Mut minä luulen, että noihin voisi jollain opilla ommella sen kankaan kiinni. Kyllä. Ja voikin.
Ja sama takapenki. Ne paljonkohan menee sitä kangasta? Voisi tilata sen. Ainut huono puoli asiassa on, että mulla ei ole rahaa tällä hetkellä. No ei sillä kyllä mikään kiire ole. Ei tällä hetkellä. Se vaan, että kankat tulee kaukaa. Voisin niitä nyt läheltäkin katsoa, mutta harvemmalla saa Saksasta. Joo. Niin on. Kyllä. Se on nyt todettu, että tämä auto liikkuu. Kyllä se liikkuu. Se liikkuu sittenkin. Ja se nousee sittenkin vielä. Opittaa vielä katsoa, tuota, tarviiko venttiilivarren kumia vaihtaa. Vähän asenolon, että antaa sinistä sieltä, mutta kylmältään käynnistää se. Ai jaa. Lämpimänä tuo ei silleen kättiä sitä. Mutta... Joo. Että jos se kone onkin paska? Ei, siinä sen ison pohäri jo pyörii muuta ihan niin kuin pitääkin. Onneksi siellä pystyt tuommoiset asiat kuulemaan. Sekin voi olla, että vielä ne perittyy siitä, kunhan nyt kaa. Niin. No, joka tappauksessa pitkään huilannut, niin se voi olla vielä, että se muuttuu siitä, kun tätä käyttää enemmän. Niin. Eikö joskus jossain autossa niin niihin kanssa teotaroitu? Ei tänne ole oma auto, mutta joku kaveri, niin muistat siihen? Kun antoi joku auto sinistä savua jatkuvasti. Niin. Kun ei vaan tähän tulisi semmoista vikkoa. Niin, ventilivaren kumit loppujen lopussa nyt ei ole niin älytön homma. Ne pystyy tähän vaihtamaan tätä ulkokautta ihan. Joo. Semmonen. GSA kävi ajelulla. Kyllä. Perhonenkin on näkynyt ihastunut. Nyt siellä en tiedä, että kauan missä se näkyy? Tälle puolelle. Ei, ei kato sitruunaperhonen. Pitkin kylykkeen lentelty. Niin. Hui, tuohon tuli minun kääli joku. Joo. Öttien. Niin. Aika paha jäljeltäkin kaula se punkki mulla. Niin. Niin, se on sitten mustelma. Niin on. Mustelma. Ihan siinä kohdalla on sellainen tumma. Jaa. Mie kato, että siinä on joku rupi, jos mie yöllä raavinut. En tiedä. Se alkaa vielä näitä. Punkki meni kaulaan. Eilen kun niitä otettiin, kun siellä umpiheinikossa niitin. Ei toi nyt ensimmäinen kerta ole, kun punkkeja on. Onneksi Artti sai sen pois punkkipihillä. Mut helvetin arka on. Joo. Semmonen oli sekoeajo. Miltä nyt tuntuu? Kyllä siinä potentiaalia on. Eihän tää nyt, jos niinku halluisi tämän sille oikein nopealla aikataululla saada liikenteessä, niin tässähän ei älytön homma ostun sisustan kassoaminen ja kassas vaan nämä valakkeet osat paikalle, mutta ei. Kyllä tämän tehdään paremmin. Totta kai, tästähän tehdään täydellinen. Jos ei nyt ihan täydellinen, niin ainakin hyvä. Silleen, sanotaan silleen, että se nyt kestää jonkun vuotta ihan, ettei tarvi sille tehdä ihmeitä. Niin. Se, hyvä se on. Hyvä projekti. Muutama paikka on semmoinen, mikä minä ehkä haluaisin vähän kauniimmin tehdä, mutta jos niitä ei kyllä välttää kontrolle tälleen. Joo. Tän kahto, minkä verran sielu antaa niitä jättäisiin. Ei, että se kuitenkaan jätä niitä. Hieno päivä on taas tänne. Paljonhan tähän on se edellinen kerennyt tekemään. On. Korin puolelle. On, on. Hyvä projekti on tämmönen. Ja hyvä auto tulee. Toimiikohan takalasin lämmittäjät? Sitä on vielä vaikea sanoa. Sitä ei tiedä. Onhan se aika jännän näköinen. Erikoisen näköinen. Onhan se erilainen. On. Ei tule samanlaista vastaan ihan joka käänteessä. Sekin on oikeastaan hyvä puoli, että näitä nyt ei kovin paljon ole, niin enää tässä näkyvillä, niin saa semmoisen erikoisuuden. No tietysti. Se on aina hyvä. Mut tällaiseen tunnelmaan nyt. Koeajo on suoritettu ja hyväksi on havaittu. Niin. Onnistui hyvin, ei ollut mitään.
Niin, takaisinkin toi tuolta pitkän matkan päästä. Niin, mie kävin pitemmällä kuin sie. No niin. Sie kävit vaan lähellä. Joo. Olis käyty varmaan yhdessä muuten, mutta kun ei tuossa ole mitään paikkaa, missä kuvataan toisen istu. Eipä tämä tarvii mekaanikkoa kulukeksin tuonne tien varten asti. Niin, no ei sitä tiedä. Mitäs me kerran ajettiin, niin mehän tarvittiin mekaanikkoa. Niin. Ajettiin vanhalla Ramblerilla. Ei pelannut. Niin, ei varaa osa Rambleria pelannut. Silläkin hän pitäisi ajakin. Pitäisi se käyttää, että näinkin vuonna. Ja niin. Särry pitäisi käyttää, että eivät jumin. Niin, kaikki varaosa autot. Moottorit hengissä. Niin. Ihan näin on. Takia. Niistä tulee ne video sitten myöhemmin. Mutta nyt lopetetaan tämä tähän. Ja jatketaan taas myöhemmin. Näin tehdään.